Oikein rattoisaa iltaa Kati sinulle sinne Oitti. Meillä on täällä tänään studiossa suomalaisia kuuluisuuksia keskustelemassa nykyajan musiikista. Mitä mieltä sinä, Andrew, olet tästä nykyajan populaarimusiikista? Minä muistan, kun Suomi-poika ampui kannaksella ryssä silmin väliin ja Finlandia hymnisoi. Ei nykypäivän nuoriso pysty laulamaan Finlandia-hymniä. Oi, no se tuli kyllä selväksi. No mitäs mieltä sinä olet, Erkki, tästä nykypäivän populaarimusiikista? Oikein hyvää iltaa, Kari, minunkin puolestani sinne Oittiin, ja on erittäin kliffaa, että jaat meille tuolla Facebookissa moninaisia tietoja erilaisista laulajista ja soittajista. Ja toisaalta täytyy minun sanoa, että kyllä sinäkin, Kari, olet aika pätevä muusikko. No ei helvetti, Erkkiä se rupesi heti keimailemaan. Mitäs mieltä sinä olet, Rami, tästä nykypäivän? Anteeksi, saako täällä muuten helvetti edes dokata tai rekata? Ei varmaan. Mitäs mieltä, Rami, sinä olet tästä nykypäivän populaarimusiikista? Aivan upea, jäätävä iltaa, Kari, sinne Oittiin, ja tervetuloa tänne Ruskeasuon hallille katsomaan, missä 66-vuotiaana paluun nyrkkeilyn tekevä Muhammed Ali ottaa mittaa suomalaisesta Jaska Laapusista. Jaskalla on pituutta vain 162 senttiä, mutta painoa on hulppeat markka 48 kiloa. Ai herra jumala, tolla se on jäänyt toi levykin päälle koko ajan. Mitäs mieltä sinä, Marja-Liisa, olet tästä nykypäivän populaarimusiikista? Kyllä kerta kaikkea mie muistan, kun mie kerran otin Hartsalta sit siinä poskeen ja Hartsa sitten kysymään minulta, että miltä se maistuu, niin mie Pösilö Karjalan prihai tyttö meen siihen sanomaan, et miedolt. Oi jumalauta. No miltä se minun maistui? Anyway, mitäs Jouko sinä olet mieltä tästä nykyajan populaarimusiikista? Saatana, mä muistan, kun mä ohjasin Tampereella, niin Punahilkka ja Suren, niin saatana, kun se söi sen punahilkan, niin sitten se saatana tuli ja räkälensi, ja se on hienoa touhua, saatana, kun annetaan kaikkensa niin kuin armoista. Ai jumalauta, tätä porukkaa, eihän nämä tajua mitään populaarimusiikista. No kukas se siellä tepastelee, pikkusen ylipainoinen mies? Mitäs mieltä sinä olet tästä populaarimusiikista? Markku soittaa bassoa aika kivasti. Ja kato, kun me Eivan kanssa oltiin tuolla Afrikassa, niin siellä negrit soittaa aika kivasti rumpua. Että sitä mieltä. Ai jumalauta. Kuule, Kati, kyllä minun täytyy nyt lopettaa tämä populaari-ilta, koska eihän tästä tule hevon helvettiä. Mä lähden dokaan. Moikka!